Voi vittu. Kattella. Sitten ei neliö vaan. Ympyrä. Eikä kolmio, eikä ympyrä vaan. Siis neliöstä niinku semmonen, missä on enemmän vielä niitä sivuja. Suora kulmio. Vähän niinku sana vähän niinku, mä en tiedä montako niitä reunoja siinä on, mutta siis niinku 6. Mutta 4. Mulla ei oo mitään tommoista. 5 kulmia. Siitä yksi eteenpäin vielä. 5 yksi niinku. Mulla on samoja mitä ei oli viiniä ja olutta. Mikä tuolla taivaalla on? Siis toi ei planeetta vaan siis toi. Mä sanon. Mihin ihmiset on laskeutunut? Mars. Joo, ja sitten mikä se on siis niinku 4, mutta se Mitä? tää on niinku 4, mutta sit siinä sanasta niin se mikä siellä taivaalla on niin siitä. Kuusio. Kulma. Kuusio. Melkein, vielä oli melkein. Kuusi kulma. Kuusio. Vaan se kirja, vaan yksi kirja. 6 kulmio. Mikä 6 on? Eikö se tullut sieltä? Tuliks? Ei. Yksi kirja tarvii vaan vaihtaa. Mitä vittua? Ei tää nyt oo niin vaikea. 6 kulmio, mitä? Siis Kulmio. Se on yhtä pitkä sana kuin se kuusio, mutta vaihtakaa nyt yksi kirjan siitä. kuusia. Se kuutio. Mitä vittua? Ei voi selittää noin! Kyynyn takana kuutio. Mikä? Mä en ymmärrä sinun vihjettä. Mitä se on se sana? Me saatu yhtään pistettä. Oletko mullakin tällaisia kierroksia?